Aivan mahtavaa, ihan superhyvää. Suosittelen. Noniin, nyt mä oon tällä menossa Ahvenanmaalle ja mä maistoin tätä suklaa jää espresso. Ja tää oli ihan mahtavan makusta. Todella sellainen raikas. Ja no, vaikka vähän painaa tuo aikainen väsytys tai herätys, niin väsyn saa kyllä pois tällä. Moi! Ja ehkäpä maailman paras kylmäkahvijuoma. Bold! Maista sinäkin. Moi!